Se on moi taas kaikille ja tervetuloa seuraamaan tätäkin lähetystä tai tätäkin videota. Istutaan tässä meidän matkakodissa ja ollaan tultu hetkeksi taas kotia pyörähtämään. En tiedä kauanko täällä ollaan, ehkä nyt tällä kertaa muutama viikko ja sitten lähdetään taas jonnekin käymään. Mutta autossa pitää aina pientä remonttia tehdä. Se on paha, jos kaikki on niin valmis, ettei mihinkään pääse koskemaan. Niin tällä kertaa me yritetään laittaa tämmöiselle Fifi-reitittimelle antennia. Eli mulla on tässä tämmönen ZTEn 5G-reititin, mobiilireititin ja se on sitten tässä autossa jakanut verkkoa kaikille laitteille. Ja kun se on auton sisällä, niin se jonkun verran pienentää sitä signaalia. Niin mä ajattelin, että mä asennan tonne katolle taas, teen sinne yhden reijän lisää ja asennan sinne tämmöisen bugin anteeni. Tää on 3G, 4G, 5G ja LTE-anteeni, joka nyt ei suoranaisesti hirveästi vahvista signaalia, ehkä jonkun verran, mutta se parantaa sitä, koska tämä on ulkopuolella ja tästä menee sitten kaapeli suoraan tuohon reitittimen anteenipistokkeisiin, niin ei tämä auton korirakenne vaimenna yhtään. Normaalisti hyvillä paikoillahan sitä ei huomaa, että tuo signaali on huono, tai sanotaan näin, että auton sisällä huono, mutta sitten kun mennään semmoisiin pikkasen vaikeampiin paikkoihin, niin huomaa, että eihän täällä oikein meinaa saada yhteyttä, ja ennen kaikkea se yhteys on hidas, tai sitten se menee jopa 3G:lle, niin tämä kumminkin parantaa sitä tilannetta sen verran, että se auttaa saamaan kunnon yhteyden. Me asennetaan tää tuonne katolle, lyödään reikä, tiivistetään se hyvin, ja sitten me tuodaan se kaapeli tuohon kaappiin. Mullahan on tuossa tommonen kaappi. Näkyy tuolla, siellä on muuten muun muassa Victronikin lataussäädin, niin tuohon kohtaan tulee sulle reikä, siitä tuodaan kaapeli ja sitten se tulee tässä edessä olevalle tämmöiselle levylle, niin tuossahan mulla on tuo valmiina jo, eli siinä on jo kaapelia tulee ja tuohon tulee tuo mobiilireititin ja sähköhän sille mobiilireitittimelle tuodaan tuota valkoista kaapelia pitkin, niin saadaan todennäköisesti ja toivottavasti hieman parempi ja tehokkaampi internetyhteys. Ilman internetyhteystähän ei enää nykyaikana kukaan pärjää. Tai kyllä pärjää, mutta kyllähän se vähän vaikeuttaa asioita. Mä jouduin muuten tuossa pitkästä aikaa niin ensimmäisen kerran menemään ihan fyysisesti asiakaspalvelijan tykö. Meillä on vaimon kanssa niin molemmilla tämmöiset HSL:n kortit. Ja nyt kun HSL:n korteissa tapahtuu muutoksia, muun muassa haltijakohtaiset kortit poistuvat, niin mä en netistä löytänyt mahdollisuutta selvittää niin kuin vaimon kortin omistussuhteita. Eli kun niistä korteista tulee henkilökohtaisia, niin mun kortissa, jos se lukijalla lukee tarkastaja, niin siinä lukee, että kortin omistaja on Erkki. Mutta jos vaimon kortin lukee, niin mä en tiedä, että mitä siellä lukee. Onko se minun kortti, onko se minun nimissä hankittu ja mä oon sen vaan vaimolle antanut vai onko se vaimo hankkinut ja se on hänen nimellä hankittu. Sitä ei tiedetty. No me mentiin jonottamaan HSL:n asiakaspalvelupisteeseen. Meitä ennen oli yli 80 henkilöä jonossa. Onneksi se meni nopeasti. Siinä oli vieressä tämmöinen kuppila ja juotiin siinä kupossa kahvia ja odoteltiin. Siinä joku puolisen tuntia odoteltiin, niin päästiin asiakaspalvelupisteeseen. Asian selvitys kesti 10 sekuntia. Mutta netistä tätä ei voinut selvittää. Eli se oli ainut kerta, kun mä oon varmaan 5 vuoteen käynyt jossakin asiakaspalvelupisteessä fyysisesti. Sen takia on hyvä, että on tämmöiset mobiilireitittimet ynnä muut, jolloin saadaan yhteys sähköisesti asiakaspalveluun. Mutta nyt mä ruvetaan laittamaan. Mä mittaan tuohon paikat, että minkälaisia ne on ne paikat, minkä se tulee ja sitten menen tuonne toiselle puolelle ja poraan pienet reijät ja sitten isontelen sitä tuohon 20 milliin, että saadaan tuo antennin varsi alas sieltä. Aletaan tekemään. Toivotaan, ettei tule sutta. En usko. Meillä on sitten katossa jo merkintä valmiina ja nyt ei muuta kuin porotaan, että sisältä reikä tuosta läpitte ja katsotaan, että saadaanko se katolle oikeaan paikkaan. Toivotaan. Tämähän menee kuin sulan voihin. No niin, siinä on pieni aloitusreikä. Sitten vaihdetaan poraterää, mennään tuonne ylös ja porataan sinne se vähän isompi reikä. Se pitää olla semmonen, katsotaan, kun tuossa on tuo varsi, niin 20 millinen reikä. Mulla on tommonen poranterä, millä se saadaan tehtyä. Mennään siis ulos katsomaan.
Siinähän meillä on reikä jo valmiina ja nyt mulla on tuossa porakone ja siinä on tämmönen terä, niin porataan semmonen 20 millinen reikä siihen, jotta saadaan tuo siitä läpi. Juu, ei muuta kuin porakone käyntiin ja toivotaan, että täällä sataa vettä. Siinä se on nyt reikä täältä ulkopuolelta. Nyt mennään tuonne sisäpuolelle ja tehdään tällä samalla terällä sinne reikä. Niin tuossa on näköjään vaan tyroksia tuo väli, että sinänsä se ei haittaa. Sitten putsataan tää reijä ympäristö hyvin, että saadaan se varmasti vesitiiviiksi. Ja sitten ei muuta kuin sisäpuolelle ja tästä samalla lailla mennään vaan ylöspäin porraspolkalta. Siellähän se päivä paistaa. Noin. Siinä se on reikä nyt. Siitä tulee vesi sisään, jos ei siepaa jotakin suojaa nopeasti. Sitten ei muuta kuin putsataan tää ympäristö hyvin, että saadaan tuo tiiviste siihen hyvin tarttumaan. Kyllähän siihen vähän likaa näköjään tulee, niin kuin huomaatte. Vaikkei tää katto nyt hirveän likainen ole. Ihan siistin näköinenhän se on. Reikä keskellä kattoa. Nyt työnnetään tuo varsi sitten. Laitetaan niin sanon koeasennusta, mitä se sanoo. Johto tuntuu menevän oikein hyvin. Vähän pitkä johto, mutta ei näitä ollut lyhyempinä. Laittaa se ylimääräinen tuonne sivuun. Mitä? Sehän on vähän tiukka. Joo, se täytyy vielä isontaa 2/2. Haetaan porakone ja isonnetaan se 2/2. Nyt se on 20. Nyt meillä on vähän isompi pora. Siinä puolessa välissä on 22 millisen merkki, niin porataan siihen saakka. Katsotaan miltä se nyt näyttää. Sehän taitaa mennä. Tehdään mahdollisimman tiivis reikä. Joo, se on oikein hyvä. Tuon isommaksi sitä ei tarvitse tehdä. Tyroksi antaa tuolla kyllä periksi, että se ei ole haittaa. Sitten käydään tekemässä tuonne sisäpuolelle samanlainen reiän laajennus vielä. Joo, isonnetaan sitä sitten tältäkin puolelta hiukkaseen. Se on siinä. Nyt me ruvetaan asentamaan vaan sitä tuolta ylhäältä alaspäin ja tollasella mutterilla se sitten kiristetään. Tuli oikeastaan hyvään paikkaan. Reiät on sitten laajennettu, että ei muuta kuin kaapeli sisään ja sitten katsotaan, että miten laitetaan tuo itse antenni. Se olisi siinä, kuulkaa. Aika nätin näköinen. Valkoinen, niin kuin pitää ollakin. Ei se paljon tule katosta ylitte, mutta joka puolella on vapaata, eli siinä on esteetön joka suuntaan nyt tuo signaali. Tuon korkeammalla mä en sitä saa. Oisan tietysti tuon TV-antennin päälle saanut rakennettua sellaisen, että kun tuota TV-antennia nostaa, niin se olisi ollut vielä korkeammalla. Mutta sitten tuli noin kaapelin vedot eteen, eli ei mulla olisi riittänyt kaapelit, olisi pitänyt jatkaa. Jatkettu niitä on nytkin jo, niin olisi joutunut jatkaa lisää ja tekemään aikamoisia tuolla seinän vieressä vientejä. Katsoin, että tämä on nyt tällä hetkellä paras. Ja tuollakin olisi joutunut jonkunnäköisen läpiviennin tekemään. Ei sitä olisi viinnittynyt tuota kaapeliputkea tai tuota antenniputkea pitkin viedä tuonne alas ja sitten se on roikkunut siellä vessassa
vessassa aina silloin, kun tuo on alhaalla tuo antenni. Et näin päätettiin tehdä ja siinä se on. Parannellaan asennusta ja mennään sisään katsomaan, mitä siellä tehdään. Siellä se on nyt antenni asennettu ja johto kulkee tuossa. Nyt meidän täytyy vaan selvittää, että mitenkä me tämä johto laitetaan rullalle ja minne me se tuolla jemmataan, jotta me saadaan. Sehän tulee suunnilleen tähän sivuun se kaapeli ja yhdistetään tuohon sovittimeen. Me jatketaan tästä ja katsotaan kohta miltä näyttää. Sain jo osittain tuon johdon tuonne. Tuossa meni entinen kouru, missä on toi aurinkopaneelien piuha. Niin sinne kouruun sain tuon. Nyt siitä puuttuu vaan tää kourun kansi vielä, niin laitetaan se siihen paikoilleen. Ja sitten jatketaan tolla sivulla lisää. Siinä on sitten jo mobiilireitittimen paikka valmiina. Siinä on pari kappaletta johtoja, jotka tulee siihen antenniliitäntään. Ne tulee tuolta ylhäältä somasti. Katsotaan, jos ne täytyy piilottaa. Ja sitten tällä puolella täällä, niin noin mä ne laitoin. Eli siellä on tuosta mustaa teippiä. Sillä ne on laittu paikoilleen. Ja tuossa näkyy sitten tuo liitos. Nyt kytketään ja laitetaan kaappi täyteen tavaraa niin kuin yleensä. Sen jälkeen laitetaan tuohon mokkulle ja näytetään vielä viime kuva. Siinä se nyt on sitten antenni kytkettynä ja laitettuna. Tuosta se saa jännitteen ja tuolta se saa sitten lisää signaalia. Asennukset on tehty. Käydään vielä kerran katsomassa tuolta ylhäältä, että miltä se lopullinen tilanne näyttää. Yritetään olla tippumatta. Aika siisti auton. Tuossa on aurinkopaneeleiden läpivienti sisälle ja tuossa on tuo meidän antenni. Ihan hyvä. Hyvässä paikassa. Se oli semmonen homma tällä kertaa. Pari tuntia tuo vei, että sain tuon antennin tuolta katolta läpiviennillä tänne sisälle. Ja sitten nuo teippaukset ja muutama naulanlyönti, niin pari tuntia. Tässä paikassa, missä tällä hetkellä ollaan, niin ei kyllä huomaa mitään eroa tuolla signaalilla, kun täällähän se on muutenkin aivan täysi, eli ollaan tässä Itäkeskuksessa ja sen verran on tutkinut näitä paikkoja, että Elisa näkyy täällä ihan loistavasti. Mutta mennäänpä sitten jonnekin vähän sivummalle, niin katsotaan, miten siellä käy. Auttaako tuo yhtään vai oliko se turha reikä ja turha investointi? Eihän toi nyt kovin paljon maksanut, se oli vajaa 80 ja niin kuin tämä kaveri vakuutti, niin se parantaa jonkun verran signaalia, kun se antenni on tuolla katolla eikä täällä sisällä tuossa itse mobiilireitittimissä. Vahvistustahan tuolla ei paljon ole, mutta ehkä jonkun verran. Katsotaan, aika näyttää. Nyt mä lähden kotiin, Marita laittaa siellä meille niin sanotusti lounasta. Siellä on eilinen makkarakastike ja onko perunoita. Porkkana raastetta ainakin. Tää oli tässä tällä kertaa, katsotaan mitä tehdään tulevaisuudessa. Ei mulla muuta. Kaikille moi moi, moi moi. Ja hei, muuten muistakaa peukuttaa. Muistakaa peukuttaa. Jos piditte, jos ette pitäneet, niin onhan niitä näitäkin peukkuja.